No moi! Anna täällä, sun artisti, äänikoutsi ja musape. Tämän viikon reaktiossa mulla on vuorossa bändi ja laulajat, joita on jälleen kerran ehdotettu mulle pitkän aikaa. Vihdoin olen Epican äärellä. Tiedän, odotus on ollut pitkä, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan, eikö niin? Tää bändi on mulle aivan uusi, mutta Simoneen törmäsinkin jo siellä Aerionin reaktiota tehdessä. Tässä Santa Terra-vedossa on myös Floriansen mukana. And I have a hunch that this is going to be very good. Nyt jo tulee paussi, mutta oh my lord. Miten asenteikkaalla mix soundilla Simone tuli sisään, siitä sulava siirtymä klassisempaan äänenmuodostukseen. Tämä on vaativa liike. Nämä äänen sijoitukset ovat aivan erilaiset, siis klassisemmassa tuossa äänenmuodostuksessa, kun taas alussa Simonella oli twängiä ja paljon äänihuulikontaktia siinä mukana. Vau! Miten vahva aloitus! Female power. Their voices blend together so well. Enkä ainoastaan puhu heidän yhteissoundistaan, palaan tähän myöhemmin, lupaan, vaan myös muun muassa fraasien rytmityksestä. Kaikki on hiottu niin viimeisen päälle, ja tässä taitaa olla jo tuo taustakuorokin mukana. Ihanaa, I love this! It's so big. So many different singing styles going on here. Another pause, I'm so sorry. Pakko siis puhua myös tästä sovituksesta hetki. Tää on upea. Siis ei ainoastaan laulullisesti, vaan tämä kokonaisuus. Esimerkiksi jousia käytetään tuomaan laululle massaa valikoiduissa paikoissa, muun muassa tuo riffi. Jousut sulautuu hienosti ihmisääneen noin niin kuin yleissoundiltaan, mikä on sovituksellisesti hieno kikka tässä käytetty muun muassa. Muidenkin soittimien tontit on selkeästi harkittu tarkkaan ja toteutus on todella tiukka. Kuinkas muuten?
beautiful. Yes. Oh my god, I love that little chromatic twist on that riff. It makes the theme very quirky and kind of playful as well. Aika hapekas ja hellä sisääntulo, hyvä rauhoittaa intensiivisen osan jälkeen. Siis vitsi tää koko show! Valot, vaatteet, orkesteri, vuorolavalla. Wow! Intensiivistä, eeppistä. Fireman. It's so great. Fits this song so well. Ja harmoniat. Oh, look at them giving credit to each other. Don't give out floor! You... So wholesome. Olipas äärimmäisen mukava kuunnella ja katsella pitkästä aikaan sinfonista metallia. Tähän teokseen mahtuu niin monta kulmaa, että niiden kaikkien tarkastelemisessa menisi helposti koko loppupäivä. Mutta poimitaan täältä nyt jotain pieniä erinäisiä juttusia, mitä näin ensikuulemalta mulle jäipi mieleen. Heti alussa. Okei? Okay? Eri tyylejä ja eri tekstuureja. Simone tulee tiukalla twangillä. Twang on se nasaalisoundi, metallinen soundi. Tiukalla twangillä sisään äänihuulikontaktia löytyy hyvin. Sitten upea siirtymä klassiseen äänenmuodostukseen. Jos klassinen on täällä, sen sijoitus on pyöreä ja hieman tuolla takana. Ja sitten se twangi on tässä edessä, se lävistävä soundi. Niiden välillä vaihtelu, niin kuin mä tässä aikaisemmin sanoin, ei ole helppoa. Florin soundi oli alussa hapekkaampi, vaikkakin popimpi. Hänkin aloitti sillä popimmalla soundilla ja vaihtoi siitä sitten klassisempaan positioon. Sillä oli jossain ihana vocal cry. Koitetaan settiä sekin. Oh. Siinä siirtymä klasariin. Florilla enemmän happea. Siellä. Vocal cry. The power is in the details. Klassisempaan äänenmuodostukseen siirtyessä kuulee selkeästi, missä vaiheessa kurkunpää Florilla laskee. Hienoja sulavia siirtymiä sekä Simonella että Florilla.
Tuossa kaikista sanoista en saa selvää. Se on aika tyypillistä, etenkin klassisemmassa äänenmuodostuksessa. Sun pitää kompensoida vokaalien ja konsonanttien kanssa, että sä saat sen soundin rennosti ulos. Mutta kuunnellaan sitä kurkunpäätä tossa. Tuossa sha-tavulla se laskee. Just beautiful. No sitten. Olisiko täällä sitä niiden yhteissoundia? Mä ihastelinkin tätä jo aikaisemmin, mutta se ansaitsee ehdottomasti toisen hetken tässä reaktiossa. Kuinka hyvin heidän äänet sulautuvatkaan yhteen. Yhteissoundista tulee tosi rikas, kun yhdistää tuon Simonen terävän, kirkkaan, heleän sävyn Florin tässä vedossa käyttämään ja tässä kohdassa käyttämään pyöreämpään, tummempaan sävyyn. Kerrassaan nautittava. Spektri on tosi täysi tässä, kun he laulavat yhdessä, ja kuoro taitaa olla tässä mukana myös. Ne kuulostaisivat varmasti tosi hyvältä kahdestaankin. I hate to stop you, Floor, but I need to move on. Mitä täällä oli? Harmoniat, kyllä vaan! Täällä ihanaa, heleää harmoniaa. Tätä ennen oli lavalla paljon liikettä, oli se kromaattinen riffi ja paljon fyysistä aktiviteettia. Sen jälkeen vaatii aikamoista kontrollia vetää hapekkaalla päääänellä tuollaista pilkun tarkkaa hommaa. Taisi heillä kuitenkin olla vähän kuoroa siellä taustalla tukena tosin. Ja tämmöisen hellän osan jälkeen mennään uudestaan takaisin täyteenmättöön. Taas mitä sovituksellista ilo tuli. Tosta tää kappale on. Ei todellakaan tule tylsää tätä kuunnellessa. Hei. Mua tietävämmät osaavat varmasti kertoa, onko Simonella klassista koulutusta. Mun korviin nimittäin kuulostaisi siltä. Florin taustoihin olekin jo tutustunut mun edellisissä reaktioissa, mutta olisi mukava oppia lisää Simonesta ja Epikasta. Tule avaamaan sanaista arkkuasi tonne kommenttikenttään ja kerro mulle, mitä mieltä olit heidän vedostaan ja tästä mun reaktiosta. Aina saa toki ehdottaa mulle myös uutta, freshia, kuunneltavaa ja reagoitavaa. Älä unohda tilata mun kanavaa, tykätä tästä videosta ja klikata sitä kelloikonia niin, et myöhästy mun tulevan viikon reaktiovideosta ja sen live-chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!